Alright, ihmiset, on aika tehdä se, mitä kaikki haluavat aina tehdä. Mennä salille! Let's pump up! Hei, täällä on vaan autoja. Täällä ei oo rautaa. Okei, täällä on rautaa, mitä nostaa, mutta en mä jaksa tätä autoa nostaa. Arska, tuu auttaa. Tää auto ei nouse. Joo, joo, mä tuun auttamaan. Missä se on? Tää eka auto. Keltainen. Keltainen auto. Selvä homma. Mennään auttamaan. Arskapöydöksessä 7 tässä oikein paljon tervetuloa Pokemon Glace Duo Arslokke haasteen pari. Viime kerralla me olimme voimalaatoksessa löydyttämässä yhden Pikachu, mikä toi meille ongelmia ainakin toiselle puolelle ruutua. Sitten me haastettiin yksi kouluttaja Arskan, eli minun erehdyksessäni, kun menin tästä ihan läheltä, niin sieltä tuli treeneri ja sanoi, että matsataan, että okei. Ja tähän tilanteeseen se sitten päästiin. Eläimemme ovat levelillä 16 ainakin minulla, ja minun Emperor kehittyi Primplopiksi tässä levelauksen aikana, mistä olin erittäin tyytyväinen ja iloinen. Eiköhän minä... Alright, mäkin unohdin näyttää, mullakin on nyt Marstomp level 16, mulla on kaikki levelillä 16 Marstomp, ja se mun Mudmonsteri kehittyisi Marstompiksi, ja nyt mä pieksän täällä näitä gymleadereita salissa. Kaaren osaa puhua. Selvä on. Ja minulla on Primplup, Poppele, Pekki, Metalclaw ja Poundi, ja Pikachu oppi Doble-tiimin, ja Hillonen ei osaa mitään, koska se on Transformeri, ja nyt sisään. Jees, ja mulla ainut, jota täällä opittiin, oli... Ai niinku tää oli se keltainen auto, mun olisi pitänyt tajuta tää vitsi, mä olin vielä ulkopuolella silloin, kun sä puhuit siitä. Perhana! So we have to do the joke on yours! Well, mä nostin okay. Yksin autoa. Niin, mun pitäis... Editoisi sinne teksti, lol, Arja nostaa auton yksin. Niin, lol, Arja nostaa auton yksin. Mun pitää varmaan sitten tehdä silleen, että te nyt näette sitten, kun tää, ennen kuin intro tulee, te näette varmaan sitten Astakan ruudusta sen autovitsin, koska mä en oo sisällä, mä oon ulkopuolella. Niin mä olin vitsin ulkopuolella. Mä oon voittanut jo 2-3 trainerista täällä, so... Mä menen kohta hiilaamaan, mä oon kohta tyhjentänyt tän salin kaikista paitsi salijohtajista, joka on tuolla perällä. No, et vasta ei oo pakko tapella, mutta miksipä se ei? No meikäläinen hakkaa nyt Empertesillä hyvin vaarallisesti, uhkarohkeasti näitä otuksia täällä. Kun nyt kyllä Primpluppi on, niin aion käyttää sitä. Kuka tänne on ostanut näin paljon autoja? Onks Parkki semmonen autojen keräilijä mies? Mä en tiedä tuolla, mehän ihmeteltiin sitä autoteitä, mutta ei autoja. Ehkä kaikki ne on vaan niin uusia näihin autoihin, että ne on saman tien tuhonnut ne kaikki autonsa ja ne on kaikki korjaattavana. No kaikki kaupunkilaiset on jäänyt kolarin. Aamen! Mitä tapahtui? Jumala iski salaman suoraan kamelin selkään, eli minua päin. Eli Arska on kameli, juuri näin. Nämä on rasva-apinoita nämä treeneriluokat. Chris Monkey! Ja Chris Monkeys! Mä luulin, että sulta oli kuolemassa joku, kun sä esitit... Se oli lähellä! Well, that was close. Okay. Voisin no, käydä mulla on hiilaamassa heti tällä hetkellä. Joo, mä lähden tästä hiilaamaan kanssa. Mä sain nää... Mulla meni mun... oliks se Kamakutsu? Nyt mulla on ihan nimet hukassa taas mun boksuilta. Meni lähelle Brock kuolemaan, pain. Joten mä menen tästä hiilaamaan. It's not Kamakutsu anymore, it's Brock Pain. Oh Brokin yeah, Brock Pain. Brockin kipu on ottanut fyysisen olomuodon Krogankin itse. Kyllä. Harmi, ettei tässä pelissä on Brockia. Oi, ihanaa, Sparkilla on Jolteon. Jees. Mä... Jotka mä tuun täältä hiililtä. Miten sulla on trainereiden laita? Ootko sä missä pisteessä? Olen siinä pisteessä, että viimeistä viedään. Okei, sit kun sä oot käynyt hiilaamassa, niin haastetaan Sparki. Mä jään tähän yrittämään nostamaan sinistä autoa, jos se painaisi vähemmän. Asso, vaihdetaas vähän mun järkkää. Kenellä mä... Eikö siihen auton nostamiseen tarvita käsien sijaan ehkä paremmin se tunkki? Se voi auttaa kieltämättä. Mä tunkki, aloitan ei. Mun Wolf... Antakaa meille tunkki. Kutsutaan tätä jaksoa nämä Sparkin autokorjaamo. Täällä on näitä rasva-apinoita pyörimässä. Ja mä aloitan Brock Painillä tämän fightin. Toivotaan, että se toimii. Minä aloitan Hillosella, jos minä uskallan. Minä käyn hiilaamassa taas. Jop. Rasva-apinoiden sali onkin nytten automekaanikkojen
Jos katsauskunnasta löytyy ihmisiä, jotka sattuvat olemaan ammattikorkeakoulussa autoalalla, niin onneksi olkoon teille. Tämä on omi jakso, mistä tämä on teille. Yes. Yes. Joskin, okei, okay. Nyt mä teen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, okei. Okay. Ennen kuin mä juoksen ulos tekemään yhden laskutoimituksen, Venas. Mä menen sillä aikaa tutkimaan tätä jakoa. Täällä, tiedätkö mitä? Kerro. Täällä kaupungissa on 4 taloa, jossa asuu ihmisiä, plus hotelli, gymi, hylätty paikka ja yksittäinen kauppa. Mutta 9 autoa. Ja ne on kaikki täällä. Joo, yeah. Kaikki 9 autoa on huollossa. Jokaisessa talossa oletetaan, että on isällä ja äidillä auto, ja sitten yhdessä on lapsella, tai sitten yksinäisessä on Sparkin, ja ne on kaikki ajanut kolarin. Miten ihmeessä ihmiset? Tuolla on tullut joku ketjukolari tuolla kadulla. Ajattelin, että kaikki autot yhdessä putkessa tuolla kadulla. Joo, ei liikennevaloja silleen väistetään ilman kolmiota silleen, sieltä tulee Pertti moro, mä menen tästä, ei vittu, Laura tuli kylkeen, nyt viedään auto korjaamaan. Oi, kyllä. Ai. Mutta eikös olisi meidän aika mennä nuuhkimaan tätä Jolteonia ja tätä Sparkia, ei nuuhkimaan kuin pieksemään, juuri näin. Aloittakaamme. Kyllä. Hetki pieni, Jolteon, the Thunderbolt, Jolt. Awesome. She's up and running again. Eli täyttääks ne akkuja täällä? Onko se ainut se, mitä ne niinku, on tekemässä täällä? Eiks ne oo kuullu kaapeleista? Jolteon, ultimaattinen akku. Ostakaa. Hankkikaa. Pyydystäkää ja kehittäkää. Anteeksi siitä, Arska, mutta totonen, niin en tykkää jättää töitä, niin viime tinkaan haluan viimeistellä, joten olet tullut haastamaan minuutta. Katsotaan, mites tämä ottelu päättyy. Toivottavasti ei mun häviöön, tai kummankaan häviöön. Ensimmäinen salijohtaja Tunod Regionissa on jakarimies Sparkki ja hänen omassa autokorjaamassa. Hänellä on Luxio kättelyssä. Oh boy. Heti kättelyssä Luxio, level 14. Oh my god, the hype is coming to be real. Iron Tail. Okay, it did way more damage to Brock Payne than I thought. Ja mä tarkoitan sillä yli sillä puolet sen helpeistä. Sillä on Thundershock Grunge Iron Tail Superpower. Miten sä oot jo nyt nähnyt kaikki sen 4 iskua? Mulla on ditto kärjessä. Siinä. Oh, aivan. Wow. Se on yllättävän pelottava. Ja ihmiset, hiilaus on sallittua salilla ihan rajattomasti, että sitä saa paukuttaa nyt sitä super kautta potionia. Kautta potionia, niin tota... Ja sä käytti potion jo puolessa välissä, mikä mies? Ja tiedäks mitä? Kerro. Arvaa, kukaan ei ole ostanut ainuttakaan potionia. Sinä! Voi... Oh boy! Mä olen kusessa. Sinä olet... Okei, hyvä, sen Iron Tail missas. Mud slap, pelasta päivä. Please! Okay, Ei! No! Dillo kuoli! Fuck! Oh, nyt jo! Mitä se... Mistä... Wow, mitä hän tapahtui? Se oli meillä oli speed tie. Okei, tää alkaa uhkaavasti. Mareep. No okei, nyt tuli paljon rauhoittavampi Pokemon. Jep. Mä Quick Attackilla yritän kaapelilla vedellä tätä Luxiota alas. Sillä on 2 mudslappia naamassa, niin 7 se ei oikein utsu. 7 karkkia olis nyt jaossa tämän jälkeen. Mulla ei oikein Pokemoneja mitä käyttää. Ei huolta. Kohta tulee paljon paikkoja, mistä saadaan boksuja. Yes, so, ihanaa! Hold on to them candies. Nyt kun minun täällä Pikachulla on Doppletiimi, niin minähän spämmin sitä nyt. Joo, tuntuu, että sä saat sillä tän homman takas haltuun. Mä onnistuin saa... Oh god, this is gonna hurt! Oh my god. Hiljaisuus on kuoleman merkki. Kuusi on kuoleman merkki. Luxio otti paralaisit, mutta sen jälkeen löi superpowerin kaapelin naamaan, so. Ouch. Okei, okay, Mareep. Mulla on 2 boksua puolikuolleena. Mä säästän Swamp Thingin sitä Jolteonia vastaan ja toivon, ettei sillä ollut mitään muuta, koska mä en suoraan sanottuna muista. Sillä on todennäköisesti Thunderbolt, koska me näimme sen käyttävän sitä. Jep, mutta se on ground-tyyppi se mun boksu, so se pelastaa aika paljon. Niin kauan kuin sillä ei ole mitään coverage-iskua. Ei, hyvä sinulle vaan. Minulla ei ole ground-resistia. Mun ainoa on Pikachu, joka on frail as hell.
Mut mulla on 4 dope-tiimit alla, joten mä selviin kans. Jolte on. No juu, se on aika varma. Also, Marip Substitutin kanssa. Mä tykkään tästä, miten tää eka gymleaderi tekee erikoisia temppuja. Täällä on oikeasti aika jännä tiimi. Ja mä sain statikista Wolfille paralaisin. Ja Marip Power. Mikä okay, tekee Hitten Poweria? Jolte on. Se on todennäköisesti... Sillä on Slashi kanssa. Okay. Että tota, jos mä ihan varmuudeksi käytän nyt taas Potionin ihan vaan turvasyistä. Koska joo, mä vaihan sitä vastaan Swamp Thingia paraa aikaa. Mä tiedän, että sen siihen, että iskut sen ei tee mitään tähän, ootas se teki. Mä en halua ottaa yhtäkään Hidden Poweriin oamaan, tai siis Slashia, koska se on sitä fyysistä iskua. Se käyttää taas Potionin, hyvä mies! Mulla jo, mun on pakko käyttää pelkkiä fyysisiä iskuja, muuten mä en voi käyttää yhtään sähköisiä, kun sillä on Volt Absorb. Ei jumaa! Pikachu on jumala! Se selvisi yhdellä HP:lla täysistä helteistä Slashin. No, mä tässä tankin näitä Slashin ja pelkään koko ajan sitä krittiä. Mun Swamp Thing on... Okei, yksi isku, niin toi Jolteon menee alas. Mutta jos se nyt krittaa Slashilla tai jollain, niin... Oh, never mind, se speed on laskenut matchotista niin paljon, että mä oon jo nopeampi. Kuolen mä nyt! Mä läpi. Sä pääsit läpi, ja Arska tuli perässä! Victory! Nothing. Oh, that's sweet. Oh. Yes! Me päästiin eka sali läpi. Spectacular! Electrifying! You definitely deserve this badge. Jolt badge. Ja saadaan kuttia käyttää, ja... Sitten saadaan TM24, joka on Juman Bolt, eli Thunderbolt. Jota minä en aio käyttää vielä. Säästän tosi TM. Kova TM näin alkuun. Niin, minä en olisi käyttää sitä vielä. Mä sitä en muista... Voi olla, että muistan väärin, mutta mun mielestä tässä pelissä on Infinite TM:t. Ei ole. Yksi näyttää näkyvän täällä Thunderbolt määrässä. Niin, mutta se voit käyttää sitä silti monta kertaa mahdollisesti. Jos sä et halua testata, niin en pakota, mutta... Offscreenillä. You know what? Tehdään pikainen pausetus, Ashtaka selvittää asian. Yes. Pause now. Ja, fakt, testattu, Infinite TM oli tässä, muistan kyllä. Aivan oikein. Kyllä. Ihanaa, mä opetin Thundershockin päälle Thunderboltin. Koen vielä Double-tiimiä Thunderwaven vielä hyllysiksi, kunnes opin jotain parempaa. Erittäin hyvä asia. Mihin me mennään? So, seuraavaksi täällä paikan alaosassa on tällainen sininen talo, mistä me voimme nyt saada tiketin. Voimme lähteä laivalla eteenpäin. Keltäs me saadaan tiketti? Vasemmanpuoliselta tyypeltä se maksaa 500 pokedollaria Serenity Ticket. Serenity Ticks! Kiitoksia. Nyt joo, mä katson, onko täällä muuta. Muistaakseni mä oon tarkastanut, mutta... Okei, okay, ei. Mikäs ei muuta. Mikäs paatti näistä se on, tämä vasen vai oikeanpuolimmainen? I think it's the left one. Alright, let's go to the left. Oikeaan tarvitaan... Joo, kyllä. Mennään ai. Tänne saarelle ja ihan just voidaan lopettaa. Mä ohjaan sut täällä yhteen paikkaan, mistä on hyötyä, mutta... bla bla bla, Pokemon moves, joo. Muistaakseni täältä laiturista sai joltain ongen vai muistanko mä väärin? Mä juttelen ihmisille täällä paraikaa. Käydäs kattelemassa. Okay. Oh! Puhelin rupes soimaan. Siis Willow pelissä. Soitti. The Willow called. Yes. Sunny day on kaunista ja olemme päässeet tälle Serenity Islandille. Meidän seuraavan etappiin. Joo, se puhuu Serenity Bridgeistä, mutta Arska, älä mene sinne, älä missään tapauksessa kävele sinne juuri nyt. Okei, mä olen sentterissä kuitenkin ihan turvallisuussyistä, että mä en mene sähläämään, niin kuin minä aina yleensä teen. Tämä on kohta, missä mä pahoittelen. Tämä on pieni kritisismi tähän pelivaktoon, on mun mielestä muuten tosi hyvä. Mutta mä en tiedä, millaista tasoloikkaa se tyyppi ajatteli, jos joku pelaa tätä blindina ja jonkinlaista tällaista lokkea. Mä olen erittäin pahoillani, jos te satuitte kävelemään tonne sillalle ennen kuin teitte jotain muuta, koska ouch. En. Nyt on... Mutta... Rahat karkeilla. Pitäisikö meidän jättää tämä paikan tutkiminen ensi kertaan? Ei me ollaan kuvattu niin paljon, hyvä mies.
Vartti ollaan kuvattu ja meillä kuitenkin tuli Chyminiin. Emme ehditä täällä oikeastaan tutkia tätä kokonaan. No okei, jos yksi paikka mennään, niin se on tää iso rakennus täällä, hotelli. Missä? Saako sieltä Pokemonia? Täältä saa vähän kaikenlaista. Kaikenlaista? No siinä tapauksessa. Missä hitossa se silta on, mihin ei saa mennä? Alhaalla. Okei, okay, ei sillä, missä se silta on. Okei, ei mennä sinne. Joo. Turvallisuussyistä, Arska, älä mene sinne. Muuten resetät koko pelin, sä tallensit just äsken sitä varten. Jos sä kuset tän. Hei, mä pelaan Pokemon Clastia, mutta mun parukat ei saa luo, että mä pelaan lomalla. Hei, kyllä lomalla saa pelata. Ei sitä saa kieltää. Minkäset porukat sulla on, hyvä mies? Mennään sisään. Well, I don't know. Ajattelin, jos sä maksat reissun jonnekin ja sitten all you do is game there. So we got 5 floors to choose from. I'm gonna go through them in order, cause I don't remember what's in each one. Fusion Resort. No, katsellaas vähän. Täällä huoneen saada tarvita avainta, mut tietenkin eihän hotellihuonetta, johon ei tarvitse avainta. Sellaista minä en ikinä nähnyt. Mennään kerroksen 2. Tämä huone, olisiko se minun huoneeni vai onko se tämän nauvan huone, mitä minä stalkkaan täällä? Jep, ja täällä yksi tyyppi puhuu siitä, että koska me olemme ilmeisesti room service, niin meidän pitää mennä 4. floorin ja kertoa yhdelle tyypille jotain. Mutta mä käyn 3. ekaksi, sitten mä voin hoitaa room servicein hommat. Ja nyt näyttää siltä, että meidän pitää katata. Tämän takia meinasin pausittaa jo äsken. Palaamme pian. Yes. And I'm back. Yeah, me too. Kerros 3. Hey, guess what I found? Here, can you have it? You can have it. Ja me saadaan Firestone. Oh my god. Nyt me saadaan Flareon ja kaikki muut. Eevit ja Vulpixit ja Growlitet ja... mitä tässä pelissä muuta on, mitkä kehittyy Firestone alla? Ei nyt muita tuu mieleen, mut noin nyt esimerkkeinä. Jep, ja 3. kerroksessa ei ole... hirveästi muuta, mutta mennään sinne 4. ja hoidetaan bisnekset. 20 vuotisynttäjille tullut töitäkään vastaan minua reivostuttaa! Mikä näitä vanhoja miehiä täällä vaivaa, kun huutelevat nää nuorille, jotka tulevat toista huoneesi? No täytyy vaan huutaa, jos joku yksityisyyttä häiritään. Also, Diana oli heti sitä mieltä, että me ei olla kokattu hänen ruokaa. Ja, aivan! Täällä 4. kerroksessa on TM-kauppa. Mielenkiintoinen TM-kauppa, I might add. Spore! Niin, se antaa sun opettaa Sporen, mutta katso, ketkä kaikki sen oppii. Kaikki oppii multa, Pikachu ja Primpua. Kyllä, mulla myös. Tää on tällainen erikois TM-tavallaan koulutusjuttu. Sen pystyy oppimaan kaikki. Mä en tiedä, minkä ne on korvannut sillä. Täällä on pari muutakin iskuja tässä pelissä, jotka voi opettaa kaikille, joista on hyötyä. So, kuka haluaisi Sporen? No mä opetan sen Poundin päälle, koska rehellisinä sanottuna se on perusisku ja ei sitä loppua peleissä kukaan käytä, niin... Ja mä opetan sen mun Wolfille, Sandetäkin päälle. Leaf Blade on tonnin, kuka sen osaa? Herranjumala kaikki! Jep. Oh my god, tää on aika broken peli. No ei broken, kuten sä näit, täällä on aika vaikeitakin juttuja, mutta täällä voi tehdä tällaisia jänniä kikkoja. So, Leaf Blade. No, ei käytetä enää double teami chippitaktiikkaa, se oli nyt vaan tätä varten ehkä hyvä. Mut mä opetin sen Pikachulle, se on nyt sillä, koska... Ootas, paljon Pikachun toi attakki on... Se on parempi itse asiassa toi se attakki. Mä yritän miettiä, Leaf Blade olisi hyvä vesi, ground ja rock tyyppejä vastaan ainakin. Se sopisi Emberteisille kanssa. Pitäisikö mun opettaa se Wolfille, jotta se voisi olla monipuolinen, mutta toisaalta Brockbane voisi pärjätä silloin parille, joita vastaan silloin olisi ongelmia nytte. No tähän voi vielä tulla muutoksia, mutta mä heitän sen nyt tällä erää Brockbaneille. No... Tauntin päälle. No jos mäkin laitan nyt takas Poren päälle, koska siis mulla on ratsu, joka heittää statusta, eli Thunder Wave, en mä ehkä nukutusta tarvitse. Mut siis nyt meillä on Leaf Bladet niinku mieheä. Kaikilla. Nyt on... Voidaan sanoa, että meillä on voimaa pakattuna eläimiin. Also, 5. floorin ei pääse vielä, mutta se Diana herjas, että hän haluaa ruokansa, so mä menen hakemaan Dianan ruuan ja menen heittämään sen sille takaisin.
Where is that? Neljännen floorilla on se huone, jossa Mia valittaa, että se haluaa ruokansa ja niin eteenpäin. Errand running! Deliver the meal! My food at last! You may leave now! Melania says to meet here at pool in 1 hour. I shall! Now! Out of my room! Now! Voisko mennä niinkun... What? Kiitos neljännen kerroksen päästä, että minut taas... Siellä toisessa kerroksessa oli se yksi tyttö, joka halusi, että sä menet kertomaan jotain, ja sitten sä hoidat ne jutut, ja nytten, yes. Ja nyt mä palaan tänne toiseen kerrokseen. You took that long to relay a simple message, low class imbeciles. You gotta get some goods from my local mart. I may just forgive you. I need 5 pokeballs, 1 potion, and harbor mail. Make it fast! Oh my god, mitä vaatimuksia täällä meillä annetaan? It's worth it in the end. Se antaa sulle rahat tähän osteluhommaan. Elikkä... niin se oli 5 pokeballs, potion ja mail. Joo, niin se oli. I'm pretty sure. Don't stand there looking like a fool. Relay my message. Tell Diana I'll meet her at the pool in an hour. Chop. Mut... Siis miten nää ovet nyt aukeaa? Eikö ne aukee ollenkaan? Siis se on aukinaisessa ovessa siellä neljännes kerroksessa. Siis se Diana. Joo. Mutta ei se sano mulle muuta kuin siis... Do not push a woman when she's hungry. I demand my meat now or I'll make sure you're fired. Joo. Ekassa kerroksessa on se kokkityyppi. Sillä on Dianan ruoka. Käy hakemassa se ja vie se Dianalle ja sitten... Just. Periaatteessa homma jatkuu. Se vaatii, nää on vaativia asiakkaita, Arska. Me olemme nyt palvelualalla töissä. Herran jestas, mä en tuu selviämään tällä alalla, jos mulle hoputellaan. Jep. No, mulla on ostokset, jotka mä tulen nyt tuomaan takaisin. Select floor to second floor. Niin, mitäs muuta piti tehdä? Sit kun sä oot sen ruoan vienyt, niin palaat juttelemaan Melanialle, eli sinne toisen kerrokseen. That's much more prompt. Now deliver those goods to Diana for me. Okay, good. Running around at the speed of... running shoes. I guess. Okay, mitäs mä sitten teen, kun mä oon vienyt ruoan? Sit juttelet Dianalle uudestaan ja... Juttelin jo. Okei, okay, no se, hän sanoi, että... Sen jälkeen me takas juttelee Melanialle ja se antaa lisää hommaa, eli sinne toiseen kerrokseen. God damn, what are you want, lady, this time? Low class imbeciles! If you get some goods on local mall, I may just forgive you. I need 5 pokeballs, 1 potion, a harbor mail. Make it fast! Okay. Okay, lady. God. But we have to do them. We are men, we have to do them. And you are a female and you have to do it. Yes. I'm a female servant. You may call... Oh, no, okay, never mind. Ei ruveta tekemään... Onks tälläkin saarella sali? Herran jestas. On, mutta sinne ei kannata mennä vielä. Ei hätää, en oo menossa. Kuinka monta pokepalloa me tarvittiin? 5. Vain 5. No mä otan 15, koska mä omistan. Liikaa. Sit yksi potion ja yksi harbor maili. One harbor maili. Reviveitä emme lapset saa ostaa, koska ne ovat kiellettyjä nuts, arslokke ja lokkesäännössä ylipäätään. Mitään Pokemonia ei saa herättää kuolleista. And time, okei. Mä yritin tehdä huonon Jeesus-vitsin, mutta ihan sama. Aijaa! Minä jo kuvittelin ihan muita vitsauksia. Hmm. That was much more prompt. Now deliver those goods to your Diana. Okay. Minä haluan, että ne täytyy tuoda sulle. Come on. No sun pitääkin jutella sille ekaksi, jonka jälkeen se sanoo, että vie ne Dianalle. Don't worry, you'll soon end the quest. Mä oon täällä juossut jo edellä, so mä oon jo kohtaa palkintovaiheessa, mutta... I demand you purchase superpotion! Okay. Yeah. You're ja dismissed. Sen jälkeen... Kiitos. Ehkä nyt takaisin kerrokseen 2. Ootko sä ostanut jo Super Potioni? Et varmaan. Mä olen ostanut itselläni niitä useita.
Mutta antoiko sinun pala... Mä luulen, että sun vaatii, että sä käyt ostamassa sen vielä silti. Ei vaadi. Onks varma? Kyllä. Okei, no sit me vielä juttelee Dianalle. Ja se antaa sulle viimeisen jobin, joka on actually pain in the ass, mutta mä teen suurimman osan työstä sulle tällä hetkellä, so... You're welcome. Sit kun se kertoo mitä, niin... Mä... Come on. This time... Pitäisikö tää jakso sittenkin nimetä hotellissa hommissa? Talissa hotelliin. Oh damn. Let's go get the... Joko sä luit Dianan seuraavan homman? Joo, piti hakea uimapukua. Jep, mutta mä tsekkailen täällä lattia, se on siis piilotettuna esineenä. Mä oon kotsekannut joka ruudun, so... I'm pretty sure I'm gonna find it soon. Okei, okay. Se on mun mielestä jossain toiseksi alimmalla rivillä. Jos mä en oo missannut mitään ruutua. Come on, lattiatko meidän täytyy tutkia? Okei, okay. Se suljettu ovi siellä neljännen kerroksessa. Siitä alespäin... sillattis, että sä oot toisteks alimmalla rimillä. Ja sä löydät Melanian swimsuitin siitä. Eteenpäin... Käypi lasten tie ja arskan tie. Löysin uimapuhun ja nyt minä vien sen itselleni. I take it to myself! Joo, sä pöllit just tytön bikinit siis periaatteessa arskan. Nyt sä pidät ne itselläs. Okei, okay, selvä. En tosken eli hokaisia! Mä menin jo palauttamaan sen Melanialle. Mä olen gentleman, paitsi että mä oon tyttö, so mä ymmärrän. Wish I'm done ticket. For now. Here, ta-ta. Take this as a compensation for your efforts. Mä sain wish ticketi. Kyllä. Wish ticket. Se on... hyödyllinen esine. Also, sen jälkeen se haihtuu. Mutta mä luulen, että me hoidamme wish ticket-homman myöhemmässä jaksossa. I'll explain later what it does. Kyllä, hienoa. Me olemme saaneet tämän episodin jutut tehty, elikkä... ensi kerralla tehdään jotain, mennään varmaan eteenpäin tässä pelissä, mutta tietenkin mennään eteenpäin, me voidaan jäädä tänne jumittaa tänne saarelle. Mutta ainakin minua tekisi mieli nyt lähteä uimaan altaaseen. Minä kiitän episodista, ja se on minun puolestani morjens. Siia. I want in this pool. Minäkin haluan uimaan. Minulla ei ole uikkareita. Äiti! Lähetä mulle postissa uikkareita. Ja käyttänyt niitä. Lähetä mulle pöksyt.